we orgasm together like. Tämä on oikeasti yhteiskunnallinen, anarkistinen taideprojekti, jossa me kaikki halutaan olla mukana. Mut hän seurustelee nyt. Kuka ei tule uskoa. Laitetaan se nyt. Se on tuntuu vaan niin ihanaa se, että kun ihminen on rakastunut, että se ei niinku peittele sitä millään tavalla. Mä niin näen tässä semmosen uudenlaisen feminismin. Lasse! Voitko mennä hakemaan sen kommunidildon, niin aletaan olla valmiita kuvaukseen. Laita me pörrätään sen tukkaan vähän. Te ootte siis tehnyt mainoksen. Kiitos Hanna. Oikein ympäri. Miks et sä voi tutkia rakkautta sun todellisten kumppaneiden kanssa? Mä oon kertonut mun fantasiaa sulle. Tää tässä esitellään muuta kuin teidän hetero binääristä romanssipaskaa. Sä oot sen aamon kirjoittanut, sä olet tehnyt sitä aamon. Me ollaan yhdessä käsikirjoitettu tää leffa. Tajuin alla, tää on totta. Tää on totta.